Eli mulla on epilepsia. Ja jos on epilepsia, niin se on loppuelämän. Ja mä oon sanonut sen aika monta kertaa. Mä oon kertonut sen Instagramissa monta kertaa. Mä en osaa kuvailla, mitä se tarkoittaa, mutta mulla on vaikeahoitoinen epilepsia. Ja mä en tiedä, mitä tarkoittaa vaikeahoitoinen epilepsia. Ehkä se liittyy mun lääkkeihin. Mut on leikattu 2 kertaa. Ja mulle annettiin uusi lääkitys. Niin sitä lääkkeestä puhe ollen, niin mulle kerrottiin, että sitä lääkkeestä, että sitä yleistyy sitä lääkettä ehkä jossain päin Suomea, mutta mä en tunne ketään ihmistä, jolla olisi sama lääkitys kuin minulla, mutta mulle kerrottiin, että sitä yleistyy ulkomailla ja sanoit, että se on tosi harvinainen lääke. Ja mä saan melkein joka päivä epilepsiakohtauksia. Ei eilen, mutta toissa päivänä. Niin ohjaaja näki sen, niin se tapahtui suihkussa. Niin mä kaaduin, löin pääni samalla lipastoon. Ja sitten mä sain naamaani kuhmuja ja sitten pääni kirveli, mutta ei se haittaa. Mutta epilepsian ei kuole, mutta mä en pelkää mun sairauttani, mutta mä en pidä sairaudestani, mutta sillain.